ขอบคุณและสวัสดีครับLadies and gentlemen, welcome to Bangkok. Please remain seated and keep your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead lockers as items may fall out. We hope that you enjoy this Finnair One-Way flight. Thank you for choosing us today. We look forward to seeing you on board again. Goodbye and you have a pleasant day. Hyvät matkustajat, tervetuloa Bangkokiin. Pyydämme teitä vielä istumaan paikallanne. Tulvavyö kiinnitettynä, kunnes merkkivalo sammuu. Olette avarovaisia avatessanne matkatavaraa, hyllyjä, luukkuja. Toivomme teidän viihtyneen täällä Finnairin One-Way-lennolla. Kiitoksia, tervetuloa uudelleen ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Minä näemme rahana, welcome to Bangkok, Liberian Enny. Sittak vaan, me sikkeet spettänä vas mennä, tietysti juuri tänään seks. Varför siktiga när ni öppnar bagageluckorna? Vi hoppas att ni har trivts ombord på Finnairs One-Way. Tack och välkomna åter och vi önskar er en trevlig fortsättning på dagen.